Hyvää myöhäisiltaa ja tervetuloa tähän ylimääräiseen uutislähetykseen. Minä olen ankkuri, Atte Kumiraava. Viimeisen 3 vuoden aikana tämä kuuluisa pohjois-pohjanmaalainen Inno-lukio, Ylivieskan lukio, on nyt monen uudistusten alle. Me veimme kuvausryhmämme ja reporterimme paikalle katsastamaan, että mikä tässä koulussa oikein on mätänä. Päivää! Olemme täällä Ylivieskan lukiossa. Koetamme käsimme Kalle Luhtasella, jotta voimme haastella häntä sisäilmaan liittyvissä kysymyksissä. Jaa, siellähän se Kalle onkin lehteä lukemassa. Päivää! Hei! Olisiko kyllä hetki aikaa haastattelua? Minulla on aina aikaa. Okei, entäs mitä mieltä olet tästä sisäilmakysymyksestä? Oppilaat kulkevat koululla alasti ja hikoilevat, niin kuin sinäkin. Kun sijat sika. Hikoileminen on ihan normaali reaktio tässä yhteiskunnassa näinä vaikeina aikoina, mitä mekin elämme. Mutta tämä yhteisöllisyys kuitenkin, mikä täällä meidänkin koulussamme vallitsee, huomaat sen varmasti, se on melkein käsin kosketeltavissa, niin sen avulla me voimme selvitä näistä ajoista. Entä mitä mieltä olet, että oppilaillehan saattaa tulla nestehukka liikahikoilusta ja joillekin saattaa olla koviakin paineita pukeutua niinkin pieniin vaatteisiin? No, niin. No Kalle, entäs mitä mieltä olet tästä sisäilman aiheuttamista ongelmista, räkäisyydestä ja muutenkin limaisista ja sairaista oppilaista? No lima on yksi minunkin ongelmistani ja varsinkin nuoruudessa tuli sitä liimaa haisteltua harva se päivä, mutta jätetään niin kuitenkin nyt tässä kertomatta. Täällä Hilkka Kanerva haastateltavana Sirpa Liisa. Hei! No, miten nämä sisäilmaoireet on näkynyt? No, yleensä ne ei näy niinku ulospäin, muuta kuin ihottumaan silloin tällöin. Mutta hirveä pääkipu on koko ajan, sairastelua ihan hirveästi ja sitten limaa kurkussa. Ihana kotimainen muija. Ja nyt meillä on studiossa vieraana Siri Piparminttu, sisäilman asiantuntija. No, Siri, mitäs mieltä olet näistä koulun sisäilmaongelmista ja Kalle Luhtasalan lausunnoista? Joo, kyllä. Elikkä tähän asiaan voi olla montaa mieltä. Mutta minun mielestäni hän on kyllä hieno mies ja heidänlaisiaan saisi olla enemmän. Entä mitä mieltä olet tästä Kallen nuoruuden kokeiluista, eli tästä Kallen liiman haistelusta? Se on aina väärin, mutta kuitenkin, jos hengitystiet meille kaikille on luotu, niin me saamme itse päättää, mitä me niille teemme. Kyllä. Ja nämä kyseiset oireet, joita hengitysilma tuottaa, aiheuttavat lukuisia levottomuuksia koulussa. Ja tästä yhtenä hyvänä esimerkkinä on hiljaisen työskentelyn tilan merkityksen hiipuminen. Ja tästä meille lisää kertoo Hilkka Kanerva. Hei, täällä Hilkka Kanerva. Olen täällä paikan päällä Ylivieskan lukiossa tutkimassa opiskelijoiden opiskelumotivaatiota. Lukiossa sijaitsee tila nimeltä hiljaisen työskentelyn tila, mutta se ei kuitenkaan vaikuta aina niin hiljaiselta. No mites opiskelu tänä vuonna sujuu? Surkeasti. Ei täällä pysty lainkaan opiskelemaan.
aivan hirvittävää. Nämä laumaeläimet ovat vallanneet tuolta nesteen takaa. Nesteen takaa ovat tulleet kaikki, ovat vallanneet koko hiljaisen työskentelyn tilan, ovat vallanneet. Ja en pysty, niin kuin näette, he ovat laumaeläimiä, ei mitään vaikutusta. Istuvat vain ja en voi opiskella ja maallista täytyisi etsiä kaavoja täytyisi etsiä täältä kirja täynnä monta numeroa ja en löydä ja pitäisi etsiä ja ei onnistu. Ei onnistu millään. Tämä on surkea hiljaisen työskentelyn tila. No takaisin studioon. Yksi suurimmista kysymysmerkeistä tässä tilanteessa on, että missä tämänvuotiset apit kirjoittavat heidän ylioppilastutkintonsa. Monia erilaisia variaatioita on kokeiltu. Osa on kirjoittanut kanslian vieressä olevassa ruokakomerossa ja osa on kirjoittanut jopa hississä. Me veimme reporterimme myös paikalle katsomaan tätä kyseistä tapahtumaa. Koulun sali on homeessa, jonka vuoksi psykologian reaali kirjoitetaan kanslian vieressä sijaitsevassa siivouskomerossa. Koulun parkkihalli on myös homeessa, jonka vuoksi autot parkkeerataan koulun vieressä sijaitsevan joen jäätyneen uoman päälle. Suomen kouluissa opetuksen taso on akateemisesti ollut hyvin korkea. Etenkin Ylivieskan lukiossa oppilaat ovat hyvin aktiivisesti tunnin opetuksessa mukana. Muotoja. Jokaisen tulisi osata ne, joten te olette varmasti tehneet läksynne oikein hyvin tällä kertaa. Eli, mikä on vastaus tehtävään 1a? Julkinen häpeä! Ruotsiksi. Förlåt att jag kommer för sent. Niin. Eli mihinkäs me jäimmekään? Niin. Förlåt, jag kommer för sent. Teemu, tämä oli jo toinen myöhästymiskerta. Sinulla ei ole varaa enempää. Ai kauheana, se on taas migreeniin. Lukiolla on tapana aina näin jakson lopussa laittaa kirjatilauslistoja näin ympäri koulua, jotta oppilaat voivat tilata haluamiansa kirjoja. Mutta näiden kirjatilauslistojen kanssa tulee yleensä hyvin paljon ongelmia. Monet unohtavat aina tilata haluamansa kirjat ja jotenkin nämä listat tuppaavat aina katoamaan yhtäkkiä. Näistä varkauksista ei ole saatu selkoa, mutta asiaa tutkitaan. Näistä varkaudesta sitten muihin varkauksiin. Onko siellä joku? On! Onko siellä joku? On! Tuo vaan, mulla on paskat housussa!
Abiturienteilla on aina ollut koululla omat alueensa, mutta nyt tilanne on kärjistynyt siihen, että suurin osa heistä pukeutuu iltapukuihin korostakseen ylivaltaansa alemman kastin oppilaihin verrattuna. Elikkä pyytäisin kaikkia abeja tulemaan huomenna ensi välkällä tuonne abien kahvilatilaan, että otetaan kuva sitten, kun kaikki pukeutuneet on nyt pukeutuneet näiksi tappelijoiksi. Eli otetaan se kuva siellä 15.42. Ja sitten vielä 15 kerran muistutaan tästä lopussa ABI-toimikunnan kaikkia jäseniä tulemaan tällä välitunnilla saliin. Käydään tärkeimmät asiat läpi. Kiitos! Abitoimikunnan jäsenmäärä on valitettavan alhainen. Eli tällainen koulu tämä Ylivieskan Inna-lukio on. Minä olen Atte Kumiorava. Hyvää illan jatkoa. Pohjaltahan se pienikin ponnistaa. Dr.